Moikka ja tervetuloa linjoille. Meillä on alkamassa webinaari, aloitetaan tasan aikaan, eli tässä on vielä minuutin verran ennen kuin kello lyö tasan, eli vähän aikaa liittyen mukaan. Tervetuloa linjoille. Jos siellä linjoilla joku jo on, niin voi vaikka sinne chattiin huikata, että kuuluuko ja näkyykö sinne puolelle ihan hyvin, niin sitten on sekin varmistettu ennen kuin päästään varsinaisesti aloittamaan. Kuuluu ja näkyy, sieltä tuli chatista vastaus. Hyvä homma. Eli toivottavasti näin on kaikilla muillakin. Ja sitten webinaarin aikana, jos tulee ongelma, ettei kuuluisi tai näkyisi, niin sitten saa sieltä chatista myös sitten huikkailla. Tosiaan kohta aloitetaan webinaari ja nauhoitus on käynnissä ja alussa käydään läpi tällaisen, mikä on agenda ja muuta, että sitten jos joku vähän myöhässä liittyy mukaan, niin ei myös sekään haittaa. Ja mulla on täällä kollega Juho mukana. Me vedetään teille tämä webinaari ja kohta esitellään lyhyesti itsemme, että ketä täällä on. Mutta odotetaan ihan pieni hetki vielä ja sitten aloitetaan homma. Kello on yhtä yli. Olisiko meillä Juha aika aloittaa? Joo, tehdään näin. Yes. Mahtavaa. Ja sitten tosiaan, jos joku myöhässä tulee, niin varmasti pääsee vielä kärryille. Siitä ei haittaa ole. Eli agendalla meillä tänään webinaarissa on tervetuloa kaikille HubSpot ja integraatiot. Ja tässä on päivän teemat. Eli lyhyesti käydään läpi, että ketä me ollaan, ketkä puhutaan täällä. Sitten ihan mennään siihen syvään päätyyn, eli integraatiot, mitä, miksi ja miten. Ja sitten meillä on myös esimerkkejä, millaisia integraatioita HubSpottiin voi toteuttaa. Ja sitten loppuun on tuommoinen Q&A, eli mahdollisuus kysyä kysymyksiä. Ja mutta ihan alkuun esitellään itsemme. Niin Juho, haluatko sinä aloittaa? Kertoa, kuka olet. Joo, hyvä. Mun nimi on tosiaan Juho Mattila. Hyvää iltapäivää kaikille munkin puolesta. Mä oon Growth Technology Lead täällä Advancella. Vastaan käytännössä näistä teknisistä ratkaisuista ja digimarkkinoinnin työkaluista, joita asiakkaille tarjoamme ja joita tietenkin sitten itsekin käytämme. Nämä integraatiot on sillä tavalla tärkeä osa mun työnkuvaa, että toteutan niitä ihan käytännössä asiakkaille, sitten myös konsultoin, miten niitä kannattaisi tehdä ja myöskin sitten meillä niitä ylläpidetään integraatiota, joita on tehty. Aihe on itselleni erittäin läheinen. Olen tehnyt semmoisen 15 vuotta töitä markkinointiteknologioiden CRM ja verkkokauppojen parissa, ja integraatiot on vuosi vuodelta tullut yhä tärkeämmiksi. Yes, kiitos Juho. Ja mun nimi on Hanna Harjula. Mä toimin Advanced B2B:llä COO:na. Mulla ei ole niin tekninen tausta kuin Juholla, mutta sen verran on tässä markkinointia 15 vuotta suunnilleen tullut myös tehtyä, että integraatioita on ollut tekemässä mukana, en niin teknisessä päädyssä, vaan enemmän sen niin kuin markkinoijan roolissa, ja niistä sitä kautta on kertynyt kokemuksia, myös traumoja, ja osittain liittyy, miksi tämä aihe tänään valittiin. Ihan muutama sana meidän yrityksestä, jos ei ole tuttu, eli B2B on, me ollaan HubSpotin timanttikumppani, joka on ehkä tässä webinaarissa semmoinen hyvä mainita, ja sitten yleisesti B2B-kasvumarkkinointiyritys. Autetaan B2B-yrityksiä tekemään markkinoinnista heidän kasvun driveri. Ja meitä on 45 asiantuntijaa ja myös freelance-verkosto, joka meidän kanssa yhdessä toimii. En mene yritysesittelyssä yhtään sen pidemmälle. Tässä on muutamia esimerkkejä meidän rakkaista asiakkaista. Ja se yrityksestä muut voitte sitten lukea verkkosivulta. Mennään asiaan. Webinaari nauhoitetaan. Tallenne lähetetään sähköposti jälkikäteen. Sitten kysymyksiä me otetaan tosi mielellään vastaan. Tuolla on tuommoinen Q&A-niminen boksi, niin sinne voi laittaa kysymyksiä, ja niihin sitten vastataan lopuksi. Ja siellä on myös chattiboksi, niin siellä voitte kommentoida, kysellä, ja myös niin, että muut osallistujat täällä voi nähdä niitä teidän kysymyksiä tai kommentteja siellä chatissa. Jos ei näy tai kuulu, kertokaa chattiin, ja tämän jälkeen voi laittaa meille myös palautetta tai kysymyksiä. Jos ei sitten oma kysymys tule tässä nyt vastatuksi, niin meidän yhteystiedot löytyy siltä ekalta slaidilta. Ja muuten vaan sitten kivaa webinaaria. Ja
aiheena tosiaan oli integraatiot, mitä, miksi ja miten. Ja miksi me valittiin tämä teema, niin tässä on heti tämmöinen kuva minusta integraatioiden kanssa. Eli tosiaan markkinoijana on ollut tilanteessa, jossa noin 8 vuotta sitten otin ekan HubSpotin käyttöön. Ja silloin oli tilanne se, että HubSpot oli niin kuin tämän standalone-työkalu, kaikki muu työkalu myynnissä ja muualla oli sitten HubSpotin ulkopuolella. Ja se toki auttoi mua markkinoijana, mutta se ei nyt hirveästi vielä sillain lämmittänyt. Mun piti edelleen Exceleitä liikutella ja ladata Exceliä, lähettää myynnille ja kysellä niiltä perään. Ja tieto ei liikkunut mistään mihinkään. Ja sitten tuli tämä integraatio siitä, että pitäisikö tämä nyt yhdistää tänne CRM:ään. Ja siinä kohtaa fiilikset sitten jossain alkoi olla vähän niin kuin tämän kuvan henkilöllä. Se integraatio, mitä me sitten alettiin tekemään, niin se ei oikein koskaan toiminut. Voit klikata yhden eteenpäin. Siitä tuli tämmöinen niin kuin teknologiaspaketti, jossa kyllä ehkä jotain tietoa liikkui, mutta kukaan ei oikein tiennyt, että mikä tieto liikkui minnekin ja miksi. Ja loppuviimeksi ei ihan hirveästi kuitenkaan sit auttanut mun työtä millään lailla. Ja siitä me sitten Juhon kanssa yksi päivä tuossa varmaan ennen vuodenvaihetta alettiin jutella, että vitsi, että se oli kamalaa. Ja Juho sitten onneksi osasi valistaa mua, että nykyäänhän tämä asia ei näin mene enää siinä CRM-integraatiossa, vaan että on parempiakin tapoja. Ja siitä keskustelusta syntyi aihe tähän webinaariin, joten Juho, kerros meille kaikille muille nyt, että onko tämmöinen seamless integration mahdollinen, ja jos on, niin miten? Joo, hyvä. Meillä on tässä semmoinen melkein tunti vielä aikaa käydä tätä aihetta läpi, niin keretään aivan hyvin tähän perehtyä. Katsotaan sitten loppupuolella, oletko sitä mieltä, että se on tällä hetkellä mahdollista toteuttaa tämmöinen seamless integration. Mutta lähdetään ihan tämmöisestä ihan perusasiasta liikkeelle, niin miettikää jokainen itse, että mitä ymmärrätte integraatiolla tai mitä siitä tulee teille mieleen. Se voi olla terminä vähän tämmöinen, sanotaanko epämääräinen, ja sillä voidaan tarkoittaa niin vähän eri asioita, riippuen mistä näkökulmasta lähdetään. Mutta jos nyt teidän pitäisi, miettikää ihan vaan itseksenne, teidän pitäisi kertoa jollekin, mitä integraatio on, niin mitä te sanoisitte? Tässä on mun vastaus. Minusta integraatio tarkoittaa järjestelmien yhdistämistä niin, että ne voivat vaihtaa tietoja keskenään. Tämä on tavallaan niin kuin se kaikki perusta, mitä tavallaan se integraatio näin niin kuin pähkinäkuoressa tekee. Sitten mitä tämän tietojen vaihdannan ympärille rakennetaan, niin se kaikki tulee sitten siihen niin kuin mukana, mutta jos järjestelmät eivät vaihda tietoja keskenään, niin ei oikein voi sanoa, että niitä olisi integroitu toisiinsa. No, meillä on tämmöinen 4-portainen integraatioprosessi, mikä me käydään tässä webinaarissa läpi. Tavallaan nämä 4 vaihetta menee siinä järjestyksessä, missä niitä sitten siinä oikeassakin integraatioprojektissa tulisi toteuttaa. Eli ensimmäinen ja sanoisin melkein tärkein on liiketoimintatarpeen määrittely, eli miksi sitä integraatiota yleensä ylipäätään tehdään, mitä hyötyä sillä haetaan, aikataulut, budjetit, kaikki tämmöiset, jotka niin kuin tavallaan liittyy siihen kokonaisuuteen, että miksi tätä ollaan tekemässä. No, sitten kun on tavallaan semmoinen käsitys, että tämä integraatio nyt kannattaisi tehdä, niin sitten aletaan hakemaan ratkaisuja, millä tavalla se voitaisiin toteuttaa ja tehdä vähän niin kuin alustavaa suunnitelmaa, että voidaanko tästä saada hyvää ja toimivaa. Ja sitten jos näyttää, että tästä saadaan hyvä, tästä tulee toimiva, niin sitten mennään tavallaan sinne vähän enemmän teknisempään päätyyn, aletaan suunnittelemaan sitä tarkemmin ja toteuttaa. Ja tärkeä on myös tämä 4. vaihe, että se ei lopu tämä prosessi siihen, kun se integraatio on tehty, vaan pitäisi myös miettiä, että miten sen kanssa eletään, dokumentoida, mitä on tehty, jos vaikka tarvitaan joitakin muita henkilöitä sitä ylläpitämään, perehdyttämään ne käyttäjät, että miten se integraatio toimii, ja sitten ylläpitämään tietysti sitä ajan myötä. Oliko teillä, Hanna, siinä teidän projektissa tämmöisiä vaiheita? Muistatko vai mentikö siinä vähän niin kuin syvään päätyyn suoraan? No, mentiin vähän niin kuin syvään päätyyn, että kyllä se ei ollut ihan kauheasti vaiheita, ja ehkä tuosta miksi, niin voi kommentoida, että varmaan mulla itsellä oli kyllä hyvin selkeä tämä käsitys, että miksi tämä integraatio tarvitaan, mutta en ole ihan varma, että oliko sitten näillä kaikilla muilla, ketkä siihen osallistui, sama näkemys kuin mulla, mikä oli sitten ihan niin kuin se lähtökohta jo tavallaan vähän väärä ehkä, että jos kaikki mukana olevat ei oikein ymmärrä, että mitä tässä tehdään ja miksi, niin ehkä siinä sitten
myöskään intressiä tehdä sitä mahdollisimman hyvin, ei sitä aina löydy, ja sitten hypättiin syvään päätyyn, ja mitään ei tietenkään dokumentoitu. Joo, kyllä. Sehän on varsin suuri kiusaus, kun tämmöistä integraatiota lähdetään tekemään, että halutaan heti nähdä, että joku dataa liikkuu siellä järjestelmien välillä. Sekin on ihan hyvä tapa testata, että onko se teknisesti mahdollista, mutta jos lähtee näistä tavallaan niin kuin määrittelystä edes pienessä mittakaavassa liikkeelle, niin sitten prosessi on aina helpompi keskeyttää. Jos huomaa heti alusta, että tästä ei saada liiketoiminnallisesti järkevämpää ratkaisua, niin siihen ei ole vielä investoitu kauhean paljon. Voidaan lähteä hakemaan sitten muita vaihtoehtoja. Hyvä. Mutta lähdetään tästä liiketoimintatarpeen määrittelystä liikkeelle. Eli me tiedetään, että me tarvitaan nyt integraatio. No, kaikista tärkein kysymys on silloin, miksi? Miksi tämä integraatio tehdään? Mikä on se ongelma, joka tällä halutaan ratkaista. Jos tavallaan pystytään siihen vastaamaan, niin se asettaa ikään kuin semmoisen kehyksen tälle koko prosessille niin, että sitä saadaan vietyä oikein läpi. Millaisia tuloksia siltä odotetaan ja ennen kaikkea, että miltä halutaan, että se lopputulos näyttää. Tämäkin on semmoinen hyvä asia miettiä niin kuin aivan alkuvaiheessa, että mitä sen loppukäyttäjän pitää pystyä sillä integraatiolla tekemään ja millä tavalla se vaikuttaa niihin järjestelmiin, jotka yhdistetään keskenään. Sitten tietenkin on tämmöisiä niin kuin käytännön kysymyksiä, paljonko ollaan valmiita investoimaan. Ne tietenkin tulee täältä liiketoimintatarpeesta, että jos se on semmoinen, että sillä voidaan myyntiä tehostaa merkittävästi, voidaan säästää aikaa, niin silloin tietenkin kannattaa siihen myös investoida. No jos se on enempi tämmöinen, sanotaanko, että olisi kiva, jos olisi tämmöinen integraatio, niin jos huomataan, että se on aika edullista toteuttaa, niin sittenhän se voidaan aivan hyvin toteuttaa. Mutta että nämä raha- ja aikatauluasiat on myös hyvä miettiä. Aikataulussa tietenkin on se, että integraatioprosessi on jonkun verran vielä aikaa, mutta onko joku tavoiteaikataulu? Onko vaikka niin, että joku tuotelanseeraus on tulossa ja tulee aivan valtavasti tilauksia ja tilaukset pitää automaattisesti saada tilausjärjestelmään ja tarvitaan sitä varten tehdä. Eli kaikki tämmöiset reaalimaailman asiat olisi hyvä olla selvillä tässä ihan niin kuin alkuvaiheessa. Ja tässä lopputuloksen määrittelyssä on tietenkin tärkeää se, että jos me nyt tiedetään, että mitä me halutaan, että se loppukäyttäjä pystyy tekemään, miltä sen halutun integraation pitää näyttää, niin sitten kun nämä kaikki vaiheet on käyty läpi, niin on hyvä peilata tai helppo peilata sitten lopussa, että no saatiinko me tehtyä sitä, mitä oli tarkoitus tehdä, tuliko tästä semmoinen kuin piti tulla. Ja on sitten helppo nähdä, että on niin kuin tehty sitä, mitä alun perin on haettu. Miltä näin, niin kuin Hanna, markkinoijan näkökulmasta nämä kysymykset sinusta vaikuttaa? Onko nämä semmoisia, joihin osaisit antaa vastauksia, jos nyt markkinoijana olisit jotakin integraatiota tekemässä? Varmasti on, ja kyllähän toi on just niin kuin sanoit, että sitten myös tässä määrittelyssä on keskeistä just se, että sit voi vielä pakittaa, että jos tuntuu, että tämä ei olekaan niin kuin järkevää, niin sitten ei ole kauheasti vielä investoitu. Että kyllä ehdottomasti, ja sitten just se, että kaikki osapuolet, jos vaikka nyt myynnin ja markkinoin järjestelmä ollaan integroimassa, niin kuin mulla siinä esimerkissä menneisyydessä oli, niin se ei niin kuin riitä myöskään, että minä markkinoijana olen nyt sitä mieltä, että tämä kannattaa tehdä ja tämä on näin, ja sitten tällaisia tuloksia saadaan, jos sitten se toinen osapuoli ei ole samaa mieltä mun kanssa, jos siitä ei ole keskusteltu, niin silloinhan niitä hyötyjä usein ei myöskään sen takia saada. Että kyllä, tässä prosessissa on se keskustelu myös niin kuin ihan sen takia tärkeää, että kaikki on samalla linjalla, ketä se koskettaa. Kyllä, ja samaa yrityksen sisällä voi olla vähän eri osapuolia, joita se integraatio koskettaa sitten vähän eri tavalla. Näiden näkemysten yhteensovittaminen jo tässä alussa, niin se on tietenkin olennaista, että sitten se lopputulos on semmoinen, että se on kaikille hyödyllinen ja kaikki pystyy siitä hyötymään. No tässä on vähän niin kuin tavallaan tämmöisiä perusasioita, joita pitäisi miettiä ihan alkuvaiheessa. Käyttötapauksia sille, miten sitä integraatiota käytetään. Nyt kun me ollaan täällä HubSpot-maailmassa, josta me puhutaan, niin tässä on ehkä tämmöisiä, sanotaanko, yleisimpiä käyttötapauksia. Eli me halutaan esimerkiksi pystyä segmentoimaan meidän asiakastietoja, asiakasrekisteriä paremmin. Ja jos se meidän asiakasrekisteri on jossain muualla järjestelmässä kuin HubSpotissa, jos me saadaan integroitua se HubSpottiin niin, että ne kaikki asiakkaat on myös siellä HubSpotissa, me pystytään yhdistämään siihen semmoista tietoa, jota HubSpot tuottaa, esimerkiksi miten ne on reagoinut eri markkinointiviesteihin tai millä verkkosivuilla ne on käynyt tai muuta, ja sillä tavalla segmentoimaan niitä kontakteja paremmin. No,
Hyvin usein halutaan personoida markkinointia tai niin kuin tässä on näitä sähköpostiviestejä. Jos me tiedetään, ketkä on asiakkaita ja ketkä ei, minkä tyyppisiä tuotteita niillä on käytössä, kuinka pitkään ne on ollut asiakkaana, niin edelleen voidaan helposti rakentaa personoituja sähköposteja tämän tiedon perusteella tai muitakin markkinointikampanjoita. Raportointi on hyvin yleinen tavallaan käyttötapaus integraatiolle, eli halutaan tuoda sellaista dataa, joka on jossain muussa järjestelmässä, yhdistää sitä siihen dataan, joka on HubSpotissa, ja sitten rakentaa raportointia sen perusteella. Esimerkiksi niin, että jos HubSpotia käytetään vain markkinointiin, mutta myynti käyttää jotain muuta järjestelmää, myyntitiedon tuonti HubSpotiin silloin niin, että pystytään raportoimaan, että mitkä markkinointitoimenpiteet on tuottanut myyntiä, on tuottanut kannattavia asiakkaita. Se voi olla erittäin järkevää sen puolesta, että sitten tietää, mitkä on ne markkinointikampanjat ja kanavat, joihin kannattaa panostaa, niistä, jotka oikeasti tuo sitten maksavia asiakkaita. No hyvin usein voi olla myös se, että halutaan nähdä asiakasdataa samassa paikassa. Eli jos meillä on useita järjestelmiä, joihin asiakastieto on pirstaloitunut, niin CRM on silloin oikea paikka koota semmoinen keskeinen asiakasdata yhteen, niin että sen näkee yhdestä paikasta, mitä kaikkea sitä asiakkaasta on olemassa. Tämä voi sitten olla hyödyllistä niin myynnille, markkinoinnille kuin muullekin, että pystyy tavallaan näkemään sen henkilön kaikki tiedot yhdestä paikasta. Ja sitten automaation parempi hyödyntäminen on hyvin yleinen käyttötapaus myös. Jos vaikka asiakkaat kirjautuu tai asiakastiedot kirjataan johonkin muuhun järjestelmään kuin CRM, niin jos sieltä automaattisesti aina uudet asiakkaat liikkuu sinne CRM, niin HubSpotissa sitten pystytään tekemään niille erilaisia automaattisia viestejä, vaikka tervetuloviestejä, tai jos huomataan, että joku asiakas ei ole käyttänyt palvelua useampaan kuukauteen tai ollaan vaarassa menettää, niin pystyy tavallaan automatisointia siinä hyödyntämään. Muistatko, Hanna, mikä teillä oli silloin se pääasiallinen käyttötapaus tälle HubSpotin integraatiolle? Mitä siinä lähdettiin tavallaan tavoittelemaan? Se oli juurikin se, että oli niin kuin siiloissa kaikki datat, että tavallaan se, että on datat yhdessä paikassa ja saisi niin kuin yhtenäisen näkemyksen siitä, että mitä niille asiakkaille tehdään ja että raportointi ja kaikki tällainen olisi jotenkin järkevää. Joo, kyllä, just näin. Ja sitten tässä alkuvaiheessa olisi hyvä jo miettiä se, että nyt kun me tehdään integraatio ja järjestelmät vaihtaa tietoja keskenään, niin onko se tämä integraatio niin sanotusti kaksisuuntainen, eli kummastakin järjestelmästä lähetetään toiseen tietoja. Jos on vaikka asiakastietojärjestelmä, joku eri ja sitten CRM, niin voi olla hyvin usein, että tietojen pitää ikään kuin liikkua kumpaankin suuntaan. Eli jos toisessa muuttuu vaikka asiakkaan osoite, niin se päivitetään sitten toiseenkin ja niin poispäin. Tämä on tärkeä tietää, koska se asettaa sitten vähän niin kuin enemmän teknisiä vaatimuksia sille integraatiolle myös. No sitten jos on semmoista dataa jossain järjestelmässä, sanotaan vaikka tapahtumia, ilmoittautumisia tai verkkokauppaostoja tai jotakin tämmöisiä, jotka halutaan vaan nähdä siellä CRM:ssä, mutta joita ei varsinaisesti siellä muokata eikä käsitellä mitenkään, niin silloin riittää tämmöinen yksisuuntainen integraatio, joka yleensä on vähän niin kuin suoraviivaisempi toteuttaa. Ei tarvitse miettiä tämmöisiä, että miten tietojen eheys säilyy oikein, jos niitä vaikka päivitetään kahteen eri järjestelmään ja niin edelleen. Tämmöiset niin kuin perusasiat on hyvä tässä liiketoimintatarpeen määrittelyssä jo tehdä. Ja sitten on tämmöiset, että onko tiedot staattisia vai dynaamisia, eli voiko ne päivittyä, jos on yhteystietoja tai muita tämmöisiä tavallaan päivittyviä tietoja, niille pitää vähän tehdä erilaiset tietorakenteet HubSpotiin, kun taas sitten semmoiset, jotka on vaan staattisia eikä päivity enää, niin niiden käsittely on helpompaa. Esimerkiksi tämmöinen tapahtuma ilmoittautuminenhan on niin, että ihminen kun on ilmoittautunut tapahtumaan, niin sehän on tapahtunut tietyllä hetkellä ja hän on sinne ilmoittautunut. Ja sitten jos ihminen peruuttaa sen ilmoittautumisen, niin siitäkin täytyy jäädä merkintä, mutta sinänsä sitä alkuperäistä ilmoittautumista harvoin tarvii muuttaa. Hyvä. No nyt meillä pitäisi olla tavallaan semmoinen niin sanottu iso kuva hanskassa, että mitä me halutaan oikein tehdä. Ja sitten pitäisi olla miettimään sitä, että no miten tämä oikein niin kuin toteutetaan. Ensimmäinen kysymys on tietenkin se, että
että voidaanko tähän haluttuun lopputulokseen edes päästä. Se, mitä haluttaisiin tehdä sillä HubSpotilla ja toisella järjestelmällä yhdessä, niin onko se mahdollista. HubSpothan mahdollistaa melko paljon asioita, mutta ei aivan kaikkea kuitenkaan. Joskus tulee sellaisia tapauksia, että haluttaisiin käyttää sitä CRM:ää ehkä vähän sillä tavalla, kun sitä ei ole tarkoitus käyttää, ja se voi johtaa sitten siihen, että se ei haluttu lopputulokseen ei voida päästä. Yksi tämmöinen esimerkki voisi olla vaikka se, että halutaan kerryttää tämmöistä jonkunlaista trendidataa tai muuta sinne. CRM:n yksi ominaisuus on se, että se tieto on ikään kuin semmoinen flätti, se näyttää niin kuin tämän hetken tilanteen, mutta jos sä haluat tietää, että mitä on tapahtunut vuosi sitten, niin se ei ole enää siellä niin helppoa. Siihen on sitten muita työkaluja, joita tämmöiseen voidaan hyödyntää. Joskus ongelmana voi olla se, että jos on tämmöinen räätälöity tietojärjestelmä itsellä, johon HubSpot haluttaisiin integroida, niin sitä järjestelmää ei ole välttämättä suunniteltu niin, että sieltä saataisiin helposti tiedot ulos. Ei ole välttämättä olemassa mitään rajapintaa tai muuta, jolla sieltä tiedot saisi, puhumattakaan, että niitä voitaisiin sinne päivittää. Kaikki tämmöiset asiat on hyvä katsoa tässä kohtaa, kun sitä ratkaisua aletaan hakemaan. Ja tämän pitää sitten selvittää, että mitä sen halutun lopputuloksen saavuttamiseksi tarvitaan ja onko kaikki mahdollista. No sitten tietenkin resurssointi tulee miettiä myös. Yleensä niin kuin, jos käyttää kumppania, vaikka meitä integraatio, niin meillä tietenkin on resurssia ja mielellään sitä tarjotaan, mutta se vaatii myös resurssia joskus sieltä toisesta päästä. Et jos siellä on joku tämmöinen oma järjestelmä, niin jonkun pitää tietää, miten sitä käytetään ja miten sinne voidaan saada yhteys. Onko joku, jolta voidaan kysyä apua, jos tarvitaan tunnuksia tai muuta. Siihen olisi hyvä silloin nimetä joku tekninen yhteyshenkilö, ja tietysti tämmöisen saatavuus täytyy varmistaa. No silloin, kun ensimmäisen kerran alkaa integraatiota tekemään, niin kannattaa ensimmäiseksi miettiä, että onkohan joku muu tehnyt jo tämmöisen. HubSpothan on erittäin niin kuin yleisesti käytössä oleva järjestelmä, jolla on, en nyt tiedä paljonko, mutta ainakin miljoonia käyttäjiä ja tuhansia asiakkaita. Että jos miettii HubSpotin ja jonkun tämmöisen varsin yleisesti käytössä olevan järjestelmän integraatiota, niin on hyvin, hyvin todennäköistä, että joku muu on tehnyt sen jo aiemmin. Silloin yleensä löytyy paljon tämmöisiä valmiita applikaatioita tai muita, joita voi käyttää, ja niitä on hyvä kartoittaa tässä vaiheessa, että tarjoako ne sen mitä haluaa tehdä sille. No sitten hyvä on myös miettiä tämmöinen, että miten sitä ratkaisua, jota ylläpitää sitten käyttöönoton jälkeen, lähinnä sopia sitä työjaosta, että kenenkä vastuulla se on, onko yrityksellä mahdollista itse sitä ylläpitää. Räätälöityjäkin integraatioita pystytään tänä päivänä tekemään sillä tavalla, että niiden ylläpito ei välttämättä vaadi mitään koodaamisosaamista. Niihin on olemassa semmoisia alustoja, jotka tarjoaa graafisen käyttöliittymän. Ja voi olla järkevää, että sitä ylläpitoa halutaan tehdä itse, jos siihen osaamista. Tai sitten halutaan, että kumppani hoitaa sen ylläpidon. Kummatkin vaihtoehdot on mahdollisia. Mutta tämä työjako on hyvä sopia tässä jo siinä kohtaa, kun sitä ratkaisua aletaan kartoittaa. Joo, voisi kommentoida vielä tuohon, että onko joku muu tehnyt, niin ehkä sellaisen, että sit jos näyttää, että kellään muulla maailmassa ei koskaan ole ollut samanlaista ongelmaa kuin meillä, ja kyse on jostain hyvin yleisistä työkaluista, niin sitten voi ehkä just miettiä, että no olisiko tässä nyt myös mahdollisuus päivittää jotenkin sitä meidän prosessia tai tapaa, millä me tehdään, että onko tässä nyt kyse siitä, että meidän ratkaisu tai meidän niin kuin ongelma on niin uniikki, vai kyse siitä, että me käytetään näitä työkaluja jotenkin ihan hassulla tavalla, mitä kaikki muut käyttää eri tavalla, että sitten siinä ehkä voi myös miettiä sitä, että kannattaisiko sitä pohtia. Toki se on sitten eri asia, jos on joku ihan oma softa, joku oma SaaS-tuote, mihin halutaan integroida, niin niitähän ei kellään muulla sitten varmastikaan ole, mutta jos nyt puhutaan näistä niinku yleisistä käyttötapauksista. Joo, kyllä. Tämä on hyvä pointti, ja yleensä jos löytyy joku tämmöinen valmis integraatioapplikaatio, niin on niinku tietyt asiat, mitä ne tekee sitten valmiiksi, ja niitä pitäisi käyttää sitten sen just sillä tavalla, kun niitä on suunniteltu käytettävän, että jos niitä vähän koittaa taivuttaa sinne omaan maailmaan ja ne ei oikein tunnu siihen istumaan, että on vähän niin kuin kolmiomuotoista palikkaa koitaisi puskea pyöreästä reiästä ja se ei oikein tunnu onnistuvan, niin silloin kannattaa kyllä niin kuin ottaa takapakkia, miettiä voisiko niitä omia prosesseja muuttaa. No jos ei voi, niin sitten täytyy niin kuin hyväksyä se, että ehkä tässä pitää sitten tehdä jotain räätälöityä. Tai tehdä vaan sitten niin kuin suppeammin sillä, mitä se valmis applikaatio mahdollistaa. Mutta tämmöisten omien prosessien kriittinen tarkastelu tässä integraatioprojektissa on kyllä hyvin hyödyllistä ja semmoinen, sanotaanko, hyvä lähtökohta, jos sekin on mahdollista.
Hyvä. No, tässä vaiheessa, kun sitä ratkaisua lähdetään hakemaan, niin on hyvä miettiä tarkemmin, että miltä se integraatio niin kuin käytännössä siellä HubSpotissa näyttäisi sitten niiden käyttäjien kannalta. Mä teen tässä vähän semmoisen rohkean oletuksen, että HubSpot jollain tavalla on tuttu osallistujille, nyt kun tässä on aika tämmöinen eksakti aihe kuitenkin. Ja HubSpotissahan on monenlaisia tietorakenteita ja monta tapaa viedä sitä sinne tietoa, miten sitä siellä esitellään. Ja kaikilla niillä on vähän sitten omaa käyttötarkoituksensa. No, yleisimmin, mitä HubSpotissa käytetään, on nämä perusobjektit, eli kontaktit, yritykset, diilit ja tiketit. Varsinkin yritykset, kontaktit ja diilithan on ne, joita HubSpotissa käytetään, jos sitä käytetään myöskin myynnin työkaluna, vähintään kontaktit ja yritykset. Ja sitten tiketit, jos käyttää Service Hubia, niin että se toimii myöskin asiakaspalvelun tiketöintijärjestelmänä. Nämä perusobjektit on semmoisia, että niillä on huomattavasti enemmän toiminnallisuutta kuin muilla tietorakenteilla, ja niillä on jotakin tavallaan niin kuin poikkeuksellista, mikä ei onnistu kaikilla muilla. Esimerkiksi markkinointi sähköpostia pystyy lähettämään vain kontakteille, vain henkilöille. Niitä ei pysty kohdentamaan kenellekään muulle. Ja tavallaan tässä kohtaa pitäisi pystyä miettimään, että mitä sillä integraatiolla pitää pystyä tekemään, että me voidaan viedä ne oikeanlaisiin objekteihin ja niitä käyttää sillä tavalla. No, sitten on olemassa myöskin muunlaisia datatyyppejä. Tuotteet on siitä, sanotaanko erilaisia, että ne on ne, joita voidaan laittaa sitten tarjouksia automaattisesti tuoteriveiksi, ja niitä pitäisi käyttää oikeastaan vaan niin sitä tarkoitusta varten. Sinänsä jos tuotekirjastoa ylläpidetään jossain muualla kuin HubSpotissa, niin integraatio HubSpottiin voi kyllä olla erittäin järkevää, että tavallaan ne tuotteiden hinnat, jos päivittyy tai kuvaukset muuttuu, niin sitten ne automaattisesti myöskin siellä HubSpotissa oikein, mutta että sitä ei kannattaisi käyttää kyllä sitten mihinkään muuhun kuin siihen. Joskus on tämmöistä kiusausta, että sitä tuotekirjaston ympärille rakennetaan jotakin muuta tämmöistä vähän niin kuin listaustyyppistä asiaa tai kirjastoa, niin sitä en oikeastaan kyllä suosittele. Mutta sitten jos on semmoista tietoa, joka halutaan vaan esittää siellä HubSpotissa, eikä sitä ole välttämätöntä tarvetta muokata, niin silloin voi olla hyvä käyttää näitä eventtejä. Eli tuolla oikealla alakulmassa näkyy tuo kuva tästä henkilökortista kontaktinäkymästä HubSpotissa, ja tuo keskellä oleva iso palsta on näitä timeline-eventtejä, onkohan se aikajana taitaa olla suomeksi. Jos on vaan semmoisia tietoja, joita pitää pystyä näyttämään, että se henkilö on tehnyt, jos se on vaikka kirjautunut johonkin palveluun tai osallistunut tapahtumaan tai mitä tahansa tämmöistä, että se halutaan vain niin kuin tietää, niin silloin mä suosittelen, että käyttää näitä timeline-eventtejä ja vie nämä tiedot sinne. Näissä on niin kuin se hyvä puoli, että jos on vaikka useita tapahtumia, niin pystyy jokaisesta tapahtumasta helposti tekemään oma eventin, ja niitä voi vuosien kuluessa kertyä sinne paljonkin. Jos tämmöistä tietoa yrittää viedä jonnekin kontaktin tietoihin, jonnekin propertyihin, niin se voi olla hankala, koska sinne oikeastaan pystyy vaan niin kuin yhteen kenttään laittaa yhden tiedon, eikä järkeä omaa, jokaisesta tapahtumasta luoda omaa propertyä. Näitä timeline-eventtejä pystyy sitten käyttämään listoissa ja muissa, jos haluaa hakea henkilöt, jotka on vaikka tiettyyn tapahtumaan ilmoittautunut ja näin poispäin. No, sitten aiemmin HubSpotissa oli semmoinen haaste, että oli vain nämä perusobjektit, ja se vähän niin kuin kannusti siihen, tai sanotaanko, että se herätti semmoisen, niin kuin, miten sitä nyt oikein kuvailisi, semmoisen haluun, että näitä perusobjekteja haluttiin käyttää vähän johonkin muuhun, mihin niitä ei oikein ollut tarkoitettu käytettämään. Eli haluttiin vaikka tuonne diilien alle lisätä jotakin muuta, joka sinne ei kuulu, tai kontaktit paisu aivan valtaviksi, kun niihin yritettiin lisätä kaikenlaista tietoa. Niin tähän vastauksena HubSpot pari vuotta sitten toi tämmöisen custom-objektin. Onkohan ne räätälöidyt objektit ehkä suomeksi? Eli pystyy tekemään erilaisia objekteja näiden perusobjektien lisäksi. Tämmöisiä voisi olla esimerkiksi, että jos on vaikka ravintolaketjuyritys ja on useita omia ravintoloita, niin voi luoda semmoiset ravintolat objektin ja ne niin kuin liittää tänne, tuoda tänne HubSpottiin. Sitten jos näillä ravintoloilla on kumppaneita, jotka huolehtii vaikka kiinteistöhuollosta tai siivouksesta tai muista, niin kaikki nämä kumppaniyritykset voi sitten tuoda näinä yrityksinä, eli kumppanirekordina ja sitten liittää tähän ravintolaan, niin sieltä näkee suoraan, että ketkä kumppanit on kumppanina missäkin ravintolassa. Tai jos on vaikka
kiinteistötoimija ja vuokraa kiinteistöjä, niin kiinteistöt voi tuoda custom-objekteina ja liittää sitten asiakasyritykset tähän custom-objektiin. Aiemmin näitä yritettiin tehdä noiden perusobjektien avulla, ja se ei kyllä ollut kauhean toimiva ratkaisu, että jos olette joskus joitakin vuosia sitten katsonut, että toimisiko HubSpot teidän bisneksessä, ja tämä tietorakenteiden rajoittuneisuus on ollut se ongelma, niin nyt on ehkä hyvä aika katsoa sitä uudestaan. Näitä ei varmaan näitä custom-objekteja ollut, Hanna, teilläkään silloin, olisiko niille ollut ehkä tarvetta? Ei ollut ehkä siinä tilanteessa, koska se oli aika simppeli käyttötapaus, mutta mulla on kyllä myöhempiä kokemuksia sitten siitä, että tässä konsulttielämässä on tullut vastaan just näitä, että on sitten niinku mietitty, joo, että miten tänne kontaktin alle tungetaan sitä sun tätä, ja tota, ne on kyllä myös sitten itse omakohtaisesti kokenut, että ei hyvä, että se on niinku, joo, toi kyllä kaikennäköisiin monimutkaisempiin juttuihin niin todellakin paljon, että sinne kontaktin alle ne usein sitten kaikki tungettiin, mikä ei tietenkään ole kenenkään etu. Joo, kyllä, just näin. Hyvä. No nyt me ollaan tässä integraatiossa niin kuin suht pitkällä jo. Sanotaanko, että jos nämä kaksi ekaa vaihetta on sillä lailla onnistuneesti selvitetty, niin sitten tämä loppu oikeastaan on vain vähän semmoista niin kuin enemmän teknistä tekemistä. Eli tavallaan sitten lähdetään rakentamaan sitä, mitä yhdessä on päätetty ja millä tavalla se on suunnitellut. Ja tietenkin tässä kohtaa se eteneminen riippuu niin kuin hyvin paljon siitä ratkaisun tai lopputuloksen monimutkaisuudesta. Jos on tämmöiset yleisesti käytössä olevat järjestelmät, jotka halutaan yhdistää, ja siihen löytyy valmis applikaatio, niin tämä toteutustyöhän on niin kuin silloin paljon pienempi osa sitä kokonaisuutta, koska se tieto alkaa liikkua automaattisesti heti, kun määritykset on vaan tehty oikein ja se integraatioapplikaatio otettu käyttöön. Varmaan ehkä niin kuin hyvä esimerkki tämmöisestä olisi vaikka se, että jos haluaa HubSpotia käyttää markkinointityökaluna ja Salesforcea sitten myynnin CRM:nä, niin itse se tekninen ratkaisu on olemassa ja sen käyttöönotto on nopeata, mutta se määrittelytyö pitää siinä kyllä tehdä huolella, että miten niitä tietoja siirretään kummastakin järjestelmästä, koska pahimmillaan, jos se tehdään väärin, niin se voi sotkea sillä Salesforcessa olevan dataan jo, niin se tavallaan se määrittelytyön merkitys on silloin suurempi. Tuossa kohta tulee sit esimerkkejä näistä valmiista applikaatioista muitakin kuin Salesforce sitten tuota kyllä, vielä. Kyllä, just näin. No sitten taas jos on tämmöinen oma järjestelmä, jos on vaikka oma SaaS-palvelu, jota tarjoaa ja oma niin liiketoiminta rakentuu sen oman palvelun ympärille, no siihen harvoin löytyy silloin valmista applikaatiota, jos sitä ei ole itse tehnyt. Ja silloin tietenkin tämmöinen räätälöity integraatio vaatii enemmän työtä ja enemmän määrittelyä, koska ne kaikki tietorakenteet siellä omassa applikaatiossa on ihan uusia, eikä sitä aiemmin ole tehty, ja pitää miettiä, miten niihin päästään käsiksi ja miten tietoa voidaan lukea ja niin edelleen. Eli se on sitten tavallaan se toteutusvaihe on siinä niin kuin huomattavasti työlämpikö tämmöisessä valmissa applikaatiossa. Mutta molemmissa se integraatio kannattaa suunnitella tarkasti ihan jokaisen yksittäisen siirrettävän tietokentän tasolla, että mitä tietoja siirretään ja millä tavalla, ja tietenkin dokumentoida nämä kaikki myöskin, mitä sillä tehdään. Ja sitten toivottavasti tämä toteutus on ikään kuin semmoinen mekaaninen toimenpide, että on kaikki tiedossa, tiedetään erilaiset käyttötapaukset, joilla pystytään sitä testaamaan ja sillä tavalla sitten menemään niin kuin jouhevasti tämä varsinainen tekeminen läpi, jos se tausta ja perustyö on tehty hyvin. Tässä on sitten jotain niin kuin esimerkkejä tavallaan näistä toteutustavoista, eli aiemminkin jo sanoin, että jos on joku tämmöinen yleinen työkalu käytössä, niin tuolla ylimpänä näkyy tämmöinen Best Apps Built by HubSpot, eli HubSpot on itse tehnyt hyvin paljon näitä integraatioapplikaatioita eri järjestelmiin, ja ne löytyy täältä HubSpotin App Marketplaceiltä. Eli aina jos alkaa integraatiota tekemään ja on joku toinen varsin tunnettu järjestelmä, niin täältä kannattaa aloittaa se etsiminen, että vastaako se integraatioapplikaatio, joka löytyy valmiina, etenkin jos se on HubSpotin itsensä tekemä, että vastaako se niihin tarpeisiin, mitä on. Niistä on hyvä lukea myöskin ne kommentit ja arvostelut, että mitä tarkalleen ne integraatioapplikaatiot tekee, koska osa niistä voi olla niin kuin liian rajoittuneita siihen omaan tarpeeseen, ja sillä on niin kuin hyvä tietää, että mitä tarkalleen sillä valmiilla applikaatiolla pystyy tekemään ja mitä ei. Voi olla, että se vaikka se
toiminta on vähän rajoittuneempaa, niin se on tähän kohtaan kuitenkin riittävää. Ja sitten HubSpot kyllä päivittää näitä applikaatioita, varsinkin yleisimpiä aika usein, ja lisää sitä toiminnallisuutta. No sitten tämän Marketplacein kautta löytyy myös tämmöisiä niin sanottuja kolmannen osapuolen applikaatioita, eli joku toinen on tehnyt sen applikaatioratkaisun. Tuossa on esimerkkinä NetSuite, eli silloin on tavallaan niin kuin olemassa kolmannen osapuolen kehittämä ratkaisu, jolla saa NetSuiten ja HubSpotin integroitua. Näissä sama juttu, kannattaa lukea ne kuvaukset tarkkaan, katsoa arvostelut, mitä niistä sanotaan, ja hyvin usein näistä saa niin kuin testiympäristön, tai pystyy testaamaan sitä applikaatiota, niin se tietenkin kannattaa aina tehdä ennen kuin menee varsinaiseen toteutukseen, niin jossain testiympäristössä sitä kokeilla, mitä se oikeasti tekee. Sitten on vähän tämmöisiä, niin kuin, sanotaanko, pieniin tarpeisiin sopivia kevyitä ratkaisuja, niin kuin Zapier tai Workato, eli jos on joku tämmöinen hyvin yksinkertainen käyttötapaus, jossa haluaa saada pienen määrän tietoa siirrettyä kevyesti, niin silloin voi käyttää esimerkiksi Zapieria siihen, että saa jonkun tämmöisen tiedon vietyä helposti. Sinänsä en kyllä sitä suosittele, että kovin monimutkaisia integraatioita lähtee Zapierin avulla rakentaa, että siinä helposti niiden Zappien määrä kasvaa ja siitä voi tulla vähän semmoista spagettia, niin kuin Hannakin sanoi, että jokaiselle toiminnalle on oma mäppäyksensä siellä, niin sen ylläpidettävyys ei enää ole kauhean hyvää ja siitä voi tulla niin kuin paljon käytettävää, mutta että jos haluaa sillä tavalla kevyesti jotain testata, niin sillä voi ehkä lähteä sitten liikkeelle. Joo, toi on kyllä, mulla siitäkin on kokemusta, että toi on hyvä tapa saada sitä spagettia aikaan, koska sitten annas olla, kun siellä on paljon niitä Zappeja ja yritettiin, että missä tämä virhe oli ja mitä täällä pitäisi muuttaa, niin joo. Siinä ollaan kyllä aika helposti solmussa. Kyllä. Mutta jos mikään näistä ei niinkö tarjoa sitä vaihtoehtoa, niin sitten täytyy lähteä sieltä määrittelyn kautta. Ja niissä kyllä suosittelen, että sitten ottaa kumppanin mukaan, joka tuntee HubSpotin hyvin, tuntee HubSpotin integraatio mahdollisesti hyvin ja pystyy kartoittamaan, että millä tavalla se integraatio olisi järkevintä tehdä. Toki näistä valmiissa applikaatioissakin voi niinkö käyttää kumppania apuna, mutta kyllä nämä niinku HubSpotin tekemät applikaatiot etenkin, niin jos ne on yksinkertaisia, niin kyllä niitä ihan normi HubSpot-käyttäjä uskaltaa itse kokeilla, jos vaan haluaa. Mutta sitten kun mennään siihen, että täältä ei oikein löydy apuja, niin sitten suosittelen kyllä jo kumppania käyttää apuna. Hyvä. No toivottavasti sitten se integraatio on saatu tehtyä. Joskus voi käydä niin, että tässä sillä tulee semmoinen ulospuhallus, että nythän tämä homma on niin kuin paketissa. Tässä kohtaa kuitenkin olisi hyvä miettiä niin kuin tavallaan pikkusen sitä elämää myös sen integraation kanssa. Eli tietysti niin kuin loppukäyttäjien koulutus on olennaista. Jos on iso organisaatio, niin kaikki käyttäjät ei varmasti ollut siinä integraatioprojektissa mukana eikä tiedä, että mitä siinä oikeastaan on edes tehty, niin heidän koulutus ja semmoinen niin kuin perehdytys siihen, miten sen on tarkoitus toimia, on tietenkin kätevää tai oikeastaan niin kuin välttämätöntä. Ja me sitten yritetään yleensä tehdä vielä semmoinen, me sanotaan sitä A4-seksi, semmoinen niin kuin checklista uudelle käyttäjälle, että jos tulee uusi käyttäjä, niin näin sun pitäisi tätä integraatiota käyttää, jos tavallaan niin kuin koulutusta erikseen jokaiselle järjestetään, mutta että tietää ne, että mitä sen käyttäjän pitää tehdä ja mitä sieltä pitäisi löytyä sieltä integraation kautta. Sitten tärkeä on niin kuin ylläpidosta sopiminen, että jos me mietitään, että me nyt tänä päivänä rakennettaisiin joku integraatio ja ajatellaan, että se siellä toimii kuukausia tai vuosia, niin jos me katsotaan vaikka 3 vuotta taaksepäin, niin HubSpot oli aika erilainen kuin se on tänä päivänä. Jos me mietitään taas 3 vuotta eteenpäin, niin HubSpot on varmaan silloinkin vähän erilainen kuin tänä päivänä. Ja kuitenkin se integraation pitäisi toimia siellä koko ajan ja tavallaan niin kuin pystyä siirtämään niitä tietoja. No voi olla, että myöskin se toinen järjestelmä, johon HubSpot on integroitu, niin on muuttunut sen 3 vuoden aikana. Eli tavallaan kun järjestelmiin tulee muutoksia, niin pitää sopia, että kenen vastuulla on niistä huolehtiminen, että se integraatio toimii sitten järjestelmien muuttuessa myöskin. Sinänsä tämä voi olla joko kumppanin tai asiakkaan itse vastuulla, mutta se on vaan tärkeää sopia, että kuka siitä integraatiosta huolehtii. Dokumentaation läpikäynti yhdessä on tärkeää, etenkin sen takia, että jos joku muu sitten jatko kehittää sitä integraatiota, niin pystyy sitä sen dokumentaation perusteella sitten tekemään. Mutta tässä vaiheessa toivottavasti on sitten semmoinen niin kuin toimiva ratkaisu, joka tekee sen, mitä alun perin oli tarkoitus tehdäkin, ja käyttäjät osaa sitä käyttää, ja tiedetään, että miten sen kanssa sitten jatkossa eletään. Hyvä.
Seuraavaksi meillä onkin sitten niinku ihan konkreettisia esimerkkejä, eli mitä, käydään lyhyesti läpi näitä, että mitä sinne huppariin voi integroida, ja sitten sen jälkeen on vielä kysymyksille tosiaan varattu aikaa. Mutta ihan ekana, että onko se CRM:n integroiminen edelleen yhtä tuskaisaa kuin se oli silloin? No ei se aivan yhtä tuskaisaa ole. Tässä on käydään se seuraavaksi läpi, mutta tässä on kaikille kysymys, että jos teillä on joku järjestelmä käytössä, minkä integraatiota harkitsette HubSpottiin, niin voitte kirjoittaa sen chattiin, niin voidaan niitäkin kommentoida sitten lyhyesti, jos haluatte. Yes. Niin Hanna pystyy niitä sieltä kirjaamaan ylös. Niin jos harkitsette HubSpottia ja jonkun muun järjestelmän välistä integraatiota, niin mielellään kuulisitte, että minkälainen teillä on harkinnassa. Mutta tässä tosiaan niin kuin näitä yleisempiä. Tämä on varmaan semmoinen, niin kuin, sanotaanko isommassa mittakaavassa semmoinen yleisin tapa, että on olemassa HubSpot, jota käytetään markkinoinnissa, mutta sitten on olemassa joku muu CRM, jota käytetään myynnissä. Salesforce, Dynamics, Pipedrive tai joku muu tämmöinen. Ja näissä tapauksissa se integraatio tietenkin on järkevää sen kannalta, että se asiakastieto päivittyy kumpaankin suuntaan, mutta myös saadaan vietyä liidit automaattisesti myynnille ja saadaan ehkä sieltä myynti-CRM:stä sitä dataa, että mitkä tavallaan on johtanut kauppoihin, niin pystytään sitä markkinointia tarkemmin sitten kohdistaa jatkossa. Yleisimpiä CRM HubSpot tarjoaa valmiin integraatiopalikan, eli tähän ei Hanna enää tarvitse itse sitä spakettia ruveta rakentamaan. Toki niillä valmiilla palikoillakin saa sen spaketin tehtyä, että tässä se määrittely ja työjako on niin tärkeää, että millä tavalla mitäkin käytetään. Varsinkin se, että kumpi on vähän niin se masterjärjestelmä, jossa on niin viimeisin sana siitä asiakastiedosta. Tuossa meillä on verkkosivuilla kuvaus Kempille tehdystä HubSpot Salesforce-integraatiosta. Sitä voi käydä lukemassa. Salesforcen kanssa HubSpot toimii tänä päivänä kyllä varsin hyvin, että jos haluaa käyttää Salesforcea myynnissä, mutta mielellään käyttää HubSpotin markkinointityökaluja, niin se on ihan toimiva kombinaatio kyllä. Joo, ehkä tässä on just se, että yksikään myynnin ja markkinoinnin yhteispelin ongelma tuskin on pelkästään teknologialla ratkaisu, mutta se on hyvä, että näille nykyään on valmiit palikat, niin sitten jää oikeasti sen pohtimiseen enemmän se aika, että miten tätä käytetään ja kuka tekee mitä. Joo, kyllä, just näin. Hyvä. No sitten on palaamassa paljon myynnin ja markkinoinnin työkaluja, joita yleensä HubSpottiin halutaan yhdistää. Näissä on niin se hyvä puoli, että ne monesti on aika usein käytettyjä, joihin löytyy sitten valmis tavallaan niin integraatioratkaisu. Ehkä yleisin, jos myynnistä puhutaan, on LinkedInin Sales Navigator, että halutaan tuoda ne LinkedInin kontaktit osaksi HubSpottia. Tämä on semmoinen muutaman klikkauksen integraatio, jonka suosittelee, että jokainen ottaa käyttöön, joka sitä käyttää. Googlen työkaluihin löytyy HubSpotin itse tekemiä integraatioita. Niitä jos käyttää, niin on helppo käyttää myös HubSpotin kanssa. Sitten on paljon prospektointityökaluja, tämmöisiä, joissa on yritystietoja, niin niiden integrointi HubSpottiin myös on hyvin suositeltavaa. Useimmat niistäkin onnistuu suoraan tavallaan niin tämmöisellä plug and playllä, että ne vaan klikkaillaan ja autentikoidaan käyttöön. Niitä pystyy jokainen ottaa itsekin. Sitten voi olla vähän monimutkaisia tämmöisiä, jos tavallaan sen koko myyntiprosessin haluaa hoitaa HubSpotin kautta ihan sinne sopimuksen tekoon asti, niin niissä voi olla vähän enemmän säätämistä näissä sopimusjärjestelmien integraatioissa, mutta niitä saadaan kyllä toteutettua sille, että ne tosi paljon vähentää sitä manuaalisen työn määrää, eli kun jos on vaikka diili ja se siirretään vaiheeseen lähetä sopimus asiakkaalle, niin automaattisesti tiedot siirtyy sen sopimusjärjestelmiin ja se lähettää asiakkaalle sopimuksen, ja sitten kun asiakas on allekirjoittanut sen, niin automaattisesti se diili päivittyy siihen voitettu tarjousvaiheeseen, että tavallaan se kaiken semmoisen manuaalisen työn sitten ympäriltä vähentää, ja sitä pystytään sitten käyttämään sitä aikaa johonkin muuhun. Tässä on vielä yksi kommentti tuolta meidän LinkedInistä tässä, kun eräs asiakas oli ottanut HubSpotin kanssa Google Search Consolein käyttöön, eli näiden valmiiden applikaatioiden käyttö on just näin helppoa, ja ne ei kyllä mitään kumppania vaadi siihen, että niitä kannattaa itsekin kokeilla. No sitten jos mennään tänne vähän niin kuin syvempälle liiketoimintaan, niin yrityksessä tietysti voi olla
ERP-järjestelmiä, projektihallinta- tai laskutusjärjestelmiä, tuotetiedonhallintajärjestelmiä, tämmöisiä pystyy integroimaan HubSpottiin myös. Ja oikeastaan se vaatii vaan sen, että niistä on jollakin tavalla ne tiedot saatavissa ja rajapinnan kautta pääsy sinne, että saadaan niitä tietoja siirrettyä. Silloin jos puhutaan vähän tämmöistä niin kuin, sanotaanko, isomman kokoluokan toiminnasta ja käsinhallinta menee hankalaksi, niin silloin suosittelen, että näitä niin kuin, näitä integraatioita otetaan käyttöön. Tietenkin jos puhutaan tämmöisistä ERP- tai laskutusjärjestelmistä, niin niissähän alkaa olla sitten jo valtavasti tietoa, että siinä se määritys on tärkeää, että mitä tietoja oikeasti siirretään, mitkä on relevanttia näkyä siellä HubSpotissa. Ja ennen kaikkea se, että miksi sitä tehdään, miksi se integraatiota halutaan toteuttaa, että miten se sitä elämää pitäisi helpottaa. No, tuolla oli tuolla chatissa parikin esimerkkiä nimenomaan näistä ERP:istä, mitä siellä harkitaan. Kyllä, ne on koko ajan yleisempiä, kun ei haluta tavallaan, että sitä tietoa pitää useaan paikkaan päivittää, ja halutaan niin kuin, nähdä kaikki tieto samassa paikassa. No sitten on niin kuin näitä omia järjestelmiä, eli jos tosiaan on oma SaaS-palvelu käytössä, niin mekin on näitä tehty useampia meidän asiakkaille, eli varmaan ehkä yleisin käyttötapaus on se, että kun tulee uusia asiakkaita, niin halutaan automaattisesti ne CRM myös markkinoinnin käyttöön. Jos liiketoiminta perustuu johonkin tämmöiseen liidien keräämiseen, vaikka niin kuin trialeiden koekäyttäjän avulla, niin se, että kun tulee uusi käyttäjä, joka aloittaa koekäyttö, niin saadaan heti ne yhteystiedot sinne HubSpottiin, jotta se voidaan ottaa markkinoinnin piiriin, niin se on niin kuin hyvin yleistä. Tietysti kaikkien muidenkin asiakkaiden hallinta. Meillä on tehty semmoisiakin, että HubSpot itse asiassa niin kuin luo sen demo-tiliinkin tai sen trial-tiliin asiakkaalle ja sitten lähettää tiedot sähköpostilla, että millä kirjautua sinne. Kaikki tämmöiset, jos niitä ei ole ikään kuin sinne omaa järjestelmää rakentanut, niin siinä HubSpot voi helpottaa hyvin paljon sitä kommunikointia asiakkaan suuntaan. Ja sitten tuossa on kolme kysymysmerkkiä viimeisenä. Näin niin kuin sanotaanko periaatteessa HubSpotin voi integroida ihan mihin tahansa järjestelmään, josta jollakin tavalla se tieto on luettavissa. Että sitten jos pääsyä ei saada mihinkään eikä ole mitään tapaa käsitellä niitä tietoja, niin sitten se ei onnistu. Mutta muuten kyllä vaihtoehtoja niin kuin on aika paljon. Jos on joku rajapinta saatavissa, se on tietysti hyvää, mutta voidaan lukea vaikka CSV-tiedostoja tai jotakin muuta. Että aika niin kuin aika paljon on kyllä mahdollisuuksia, jos vaan on niin kuin tarve sille integraatiolle, että siitä saadaan hyötyä. Hyvä, katsotaanko me Hanna tämä ennen niitä kysymyksiä vielä? Joo, voidaan katsoa. Ja siellä oli tuohon, äsken tuli yksi kysymys liittyen noihin integraatioihin. Voidaan käydä se kohta läpi, ja mä sanon tässä kohtaa nyt, että laittakaa sinne Q&A:han tai sitten sinne chattiin kysymyksiä. Me käydään kohta sit niitä läpi, mitä on tullut, ja jos vielä tulee, niin nyt on hyvä hetki vielä miettiä, että onko jotain kysyttävää, mutta kerro se tästä ensin. Joo, eli kaikille teille webinaariosallistujille, niin me tarjotaan maksutta mahdollisuus tämmöiseen integraatioaudittiin, eli käytännössä niin rakennettaisiin se liiketoiminta tarve, se ensimmäinen vaihe, mikä me käytiin läpi yhdessä läpi, ja sillä tavalla, että saisi ikään kuin ne kaikki perusasiat siitä integraatiosta tietoa, miten se toteutettaisiin, mikä sen aikataulu olisi, mikä sen kustannus olisi, ja myöskin selvitetään sitä toista järjestelmää, että mitä se siltä vaatisi. Ja kaikille webinaariosallistujille niin on mahdollisuus maksuttomasti ottaa tämä liiketoimintatarpeen analysointi käyttöön. Ja niin kuin aiemminkin sanottiin, niin siinä kohtaa sitten vielä helppo peruuttaa, että jos tässä analysoinnissa tulee näkyville, että tämä ei pysty tekemään tai tämä ei jostain muusta syystä ole hyvää, niin tämä ei sido mihinkään. Me tehdään se ihan maksuttomasti kaikille, jotka on aikaa käyttäneet siihen, että on tähän meidän webinaari osallistuneet. Sitten voi päättää sen perusteella, että haluaako jatkaa niitä vaiheita eteenpäin, että lähdetään sinne oikeaan toteutukseen, mutta tämä ensimmäisen vaiheen, sen kokonaisuuden määrittäminen, niin tehdään täysin veloituksetta ja ilman sitoumuksia. Just näin, ja mä laitoin chattiin myös linkin tuohon varauskalenteriin, jos sieltä joku haluaa suoraan varata juttutuokion Juhon tai Juhon kollegan kanssa, niin voi sieltä varata. Mutta kysymyksiin, tuo oli yksi kysymys siitä, että onko esimerkkiä keissistä, jossa pitäisi kahden eri CRM-tiedot yhdistää HubSpottiin?
Joo, joskus tämmöisiä tulee vastaan. Onkohan nämä CRM:t niin kuin kaksi samaan toimittajan, siis onko kaksi Salesforcea, vai onko, jotka yhdistäisivät HubSpotti, vai onko niin, että on Dynamics ja HubSpot, jotka yhdistettäisiin, tai Dynamics ja Salesforce, jotka yhdistäisivät HubSpottiin. Sekin vähän vaikuttaa siihen, mutta siis on teknisesti mahdollista on niin kuin yhdistää kaksi eri CRM HubSpottiin. Pitää vaan tietää, mikä niiden CRM:ien luonne on, että onko niistä toinen sitten semmoinen, joka on vähän ikään kuin tämmöinen master, ja sitten jos ne on vielä niin kuin eri järjestelmät, niin niiden niin kuin tavallaan pitää käydä se niiden toiminta läpi. Mutta että joo, on se niin kuin mahdollista. Esimerkiksi kaksi eri Salesforcea voidaan yhdistää HubSpottiin. Se on niin kuin mahdollista kyllä. Mutta yhteen Salesforceen ei voida yhdistää kuin yksi HubSpot. Okei, eli niin päin, niin päin se. Joo. Menee. Muistaakseni niin päin, näin se taitaa olla. Mutta että on mahdollista, niin kuin, varsinkin jos ne on eri CRM, niin kyllä. Sitten jos on kaksi samaa CRM, niin se ei aina onnistu. Joo, mutta tämä on malliesimerkki myös sellaisesta, missä siinä tavallaan ensimmäisessä vaiheessa pitäisi varmasti tarkkaan miettiä, että mikä on roolit, mikä kyllä, yhdistyy minnekin. Ja sitten siinä kohtaa miettiä, että onko tämä järkevää, mutta teknisesti siis pitäisi onnistua. Joo, joissain tapauksissa ei aina, joo. Joitakin rajoituksia on, mutta sanotaanko, että voi onnistua, kyllä. Just näin. No sitten kysymys integraatioprojektin aikataulusta. Miten se aikataulu yleensä menee, eli jos nyt tässä oli nämä neljä vaihetta, niin kauas sellaiseen pitäisi varata aikaa sun mielestä? Joo, kyllä. No tämä riippuu hyvin paljon siitä laajuudesta ja kuinka hyvin nämä valmiit applikaatiot niin kuin pystyy vastaamaan siihen tarpeeseen. Mutta yleensä jos sitä integraatiota on niin kuin mietitty jo aikaisemmin, niin tämä liiketoimintatapaus saadaan niin kuin aika nopeasti, suurin piirtein ehkä nyt viikossa kasaan, että varmaan siinä pitää niin kuin joku palaveri ottaa, jossa yhdessä sitä keskustellaan ja alustavasti niitä ratkaisuja mietitään, mutta kyllä niin kuin aika nopeasti näkee, että onko se toteutettavissa vai ei. Ja sitten jos on valmis applikaatio, niin se määrittelytyö vie niin kuin jotakin viikkoja ja ehkä niin kuin toteutuskin vielä toiset, että semmoinen 2-3 viikkoa tämmöisessä sanotaanko normaalitapauksessa. No sitten jos on ihan vaan tämmöinen plug and play applikaatio tai tämmöinen Salesforcen tai toi LinkedInin Sales Navigatorin yhdistäminen, siihen menee niin kuin muutama minuutti, että se on sitten se toinen ääripää. Ja sitten se toinen on se, että jos on niin kuin tämmöinen räätälöity järjestelmä, josta ei ole mitään, johon ei ole olemassa mitään applikaatiota, mitään valmista, joudutaan sitä tekemään niin kuin itse, niin se ehkä sitten lisää niin kuin viikon sitä aikaa, joka tavallaan pitää varata siihen, että se varsinainen niin sanottu ohjelmointityö tehdään, että rakennetaan se logiikka, joka niitä tietoja siirtelee, että silloin se puhutaan ehkä niin kuin kuukaudesta näin kalenteriajassa. Yleensä eniten aikaa menee siihen, että jos on vaativa se toinen järjestelmä, niin että saadaan aikataulutettua nämä workshopit, joissa sitä tietojen määrittelyä tehdään, koska jos me nyt ruvetaan laittaa jotakin kalenteriin, niin se herkästi menee viikon tai parin päähän, joka sitten sitä kalenteriaikaa vie. Mutta muutamasta viikosta sinne vähän reiluun kuukauteen, riippuen siitä kompleksisuudesta. Joo, ja sitten varmaan tällainen niin kun konsultin näkemys tuohon, että just usein se niin kun tavallaan sen yhteispelin luominen ja sellainen, niin sehän on sitten vielä niin kun tavallaan asia erikseen, että teknisesti asiat on niin kun usein helpompia ja nopeampia kuin just sitten tämä niin kun, no, kalenterin varaukset ja sitten ylipäätään sellainen, että et kuka tekee mitä ja kaikkien tällaisten käytäntöjen sit niinku oikeasti käytäntöön saaminen, ei vaan, että sovitaan, vaan sitten, että oikeasti toimitaan niiden mukaan ja muuta, niin se on totta kai sit niinku usein haastavampi osuus siinä integraatiossa kuin se tekninen tietojen siirtäminen. Joo. Näinhän se just on, että tavallaan kalenteriaikaa voi mennä sitten kauankin, vaikka sitä itse asiassa niinku työaikaa ei välttämättä tehtäisikään niin paljon. Näin. Kaikki tämmöisten käytäntöjen sopiminen yleensä tahtoo ottaa aikaa. Just näin, mutta sitten teknisesti noin yllättävänkin nopeita kuitenkin. Joo. Sitten nykyään toteuttaa. Kyllä, kyllä. No mitäs sitten kysymys siitä, että kumppanista, milloin kannattaa käyttää kumppania ja mitä niissä kannattaisi niin kuin huomioida, jos mietitte integraation tekemistä jonkun kumppanin kanssa, vai milloin kannattaa IT-osaston kanssa, oman IT-osaston kanssa asioida? Onko sulla tähän jotain näkemystä? Ai niin, että jos haluaisit itse toteuttaa tämmöisen niin, niin. Kannattaako tehdä itse vai käyttää kumppania, ja toisaalta, että mitä pitäisi huomioida kumppanissa? Kyllä, no joo, jos on niin kuin omaa tämmöinen, sanotaanko, koodariosasta, niin silloin voi olla houkuttavaa, että tekisi itse sen integraation, ja sitähän voi niin kuin miettiä,
vaihtoehtona, jos se HubSpot on niin kuin tuttu tälle omalle IT-osastolle, niin silloin se voi niin kuin olla järkevää. Mutta jos se ei ole, niin silloin mä suosittelisin, että käyttäisi kumppania ainakin siihen määrittelytyöhön niin, että ne määrittäisi, että millä tavalla ne tiedot kannattaa sinne HubSpottiin tuoda, että mitä tietorakenteita siellä kannattaa käyttää. Sitten jos haluaa niin kuin itse tehdä sen käytännön toteutus, sen koodaustyön, niin voihan sen tehdä itse, jos on niin kuin resursseja ja osaamista siihen. Silloin tietenkin se ylläpidettävyyskin on silleen selkeämpää, että sitä varmasti itse niin kuin myöskin ylläpidetään. Tai jos on joku tämmöinen ihan niin kuin, miksi sitä nyt voisi sanoa, joku tämmöinen sisäinen politiikka, että, ei, että kaikki tehdään itse, niin sitten se voi toteuttaa. Mutta kyllä mä niin kuin suosittelisin, että siihen määrittelytyöhön käyttäisi kumppania, jos HubSpot ei ole näille koodareille niin kuin ennestään tuttu. Mutta mitenhän mä nyt sanoisin, yleensä niiden omien resurssien käyttäminen siihen omaan kehitystyöhön on järkevämpää kuin näihin integraatioihin. Mutta joo, jos haluaa, niin voihan sitä tehdä itsekin. Kyllä. Sitten oli kysymys tuolla, että onko HubSpotista tehty integraatioita Kohoon, eli tarkoitetaan varmaan tätä ERP-toiminnanohjaus-projektihallintajärjestelmää. Joo. Voi olla, että siihen ei ole niin kuin valmista semmoista applikaatiota olemassa, joka olisi niin kuin, HubSpotin suoraan toteuttama. Tämä voisi olla sellainen asia, johon jos sopii, niin voitaisiin palata, koska minulle henkilökohtaisesti tämä järjestelmä ei ole sillä tavalla tuttu, että olisin siihen törmännyt tässä HubSpotin integraatioiden yhteydessä. Mutta kyllä niin kuin se toteutettavissa se varmasti joka tapauksessa on, mutta melkein näin niin kuin sanoisin, että välttämättä sellaista valmista integraatioapplikaatiota ei löydy. Se kyllä selviäisi noin minuutin googlaamisella suoraan, mutta en tietenkään tässä kesken webinaari viitti ruveta googlaamaan, mutta tämä on nyt mun niinku veikkaus. Mutta jos saat sieltä kysyjän yhteystiedot, niin voidaan tähän kyllä ehdottomasti mulla palata. Mulla on hänen nimi tässä, niin voidaan sulle päin palata tähän asiaan. Ja tosiaan varmaan niin kuin se on selvää, että tällaisista moderneista ERP:istä sitä tietoa kuitenkin liikkumaan saadaan, että se ei, niin kuin sinänsä, se ei ole ongelma, vaan enemmän just se, että onko se semmoinen niin kuin plug and play-tyyppinen applikaatio vai pitääkö siinä nähdä enemmän vaivaa, on ehkä sitten se kysymys. Kyllä, just näin. Ja. Hyvä. Tuleeko jollain vielä lisäkysymyksiä? Mielellään meillä on nyt 4 minuuttia aikaa, mielellään niihin vielä vastataan. Ja sitten tosiaan tuohon linkin kautta, mitä laitoin tuonne, niin jos haluatte ihan tuollaisen keskustelun puukata Juhon tai johon kollega Mikon kanssa siitä, että miten tätä käyttötapausta voisi lähteä määrittelemään, niin sieltä se voi varata. Mutta tosiaan äskeiselle kysyjälle palataan tähän Koho-asiaan. Ja ehkä tästä nyt niin kuin vielä yhteenvetona, niin tosiaan integraatioita kannattaa itsekin käydä katsomassa siellä Hupparin, mikä App Marketplace vai mikä sen nimikään nyt onkaan. Joo, kyllä. Ja sieltä tosiaan, niin kuin Juho sanoi, niin siellähän on valtavasti sellaisiakin, mitkä ei vaadi ihan kauhean teknistä osaamista, että tällainen just minun kaltainen markkinoijakin varmasti sieltä osaa niitä asentaa, koska ne on enemmän just sellaisia, että klikataan napista ja sitten katsotaan, että miten tämä toimii. Niin niitä kannattaa käydä tutustumassa. Ne ei välttämättä just vaadi tällaista niin kuin monimutkaista projektia käyttötarpeen määrittelyä, jossa on niin kuin käytännössä vaikka Googlen työkaluja käytössä tai LinkedIn juttuja käytössä muutenkin, niin silloin se käyttötapaus voi olla aika simppeli. Niin sieltä kannattaa käydä tutustumassa ja kokeilemassa. Ja myös se, että yllättävän helppoja sitten monet asiat on integroida nykyään tuonne, että se on muuttunut aika radikaalisti sitten sen 8 vuoden aikana, milloin mä hakkasin päätä seinään tämän asian kanssa. Kyllä, ja uskon, että se tulee niin kuin edelleen helpottua, että HubSpot on vähän niin kuin muuttanut tätä omaa ideologiaa, että aiemminhan he ajattelivat, että me tehdään kaikki itse, mutta nyt he on itse asiassa ottanut tämmöisen connectivity-teeman, että me halutaan olla se, johon helpoin liittää muita työkaluja meidän lisäksi, että mä luulen, että tämä tulee niin kuin vielä tulevaisuudessa helpottua tästäkin. Juuri näin, silloin voidaan toivottavasti sanoa hyvästi kaikille teknologiaspaketeille ja sellaisille integraatioille, mitkä vie ihan hirveästi aikaa ja sitten lopulta ei ketään hyödytä, mikä on tietenkin se kaikkien huonoin lopputulos, että käytetään johonkin aikaa, mistä ei sitten koskaan mitään iloa saa irti. Joo, kyllä, just näin.
Mutta hyvä. Ehkä me voidaan tässä kohtaa sitten kiittää osallistujia. Kiitos kysymyksistä. Kiitos, kun olitte paikalla. Sähköpostilla saatte vielä tallenteen. Jos haluatte johonkin kohtaan sieltä palata, niin se on tulossa. Ja lämmin kiitos teille, kun olitte paikalla. Kiitoksia. Ja jos joku haluaa jutella integraatiosta, niin mielellään asiasta keskustelen, niin siitä Hannan laittamasta linkistä pääsee varaamaan aikaa. Just näin. Just näin. Kiitos ja mukavaa päivän jatkoa kaikille. Kiitos. Moi moi.